Jaus on taimen, tervetuloa takas Emily Wants to Playhin. Elikkä joo, meillä viime kerralla alkoi joku laskuri. What the fuck? Mitä? Mitä tapahtuu? Jumalan kautta. Meikällä on niin kovasti näitä, että kuunnelkää. Ei jumalan kautta, mun korva. Vielä kuuluu. Siis herra jumala. Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Mulla ei mitään hajua. Just Olli rupeamme selittää, että mulla ei mitään hajua, mitään pitää nyt tehdä. Se alkaa se laskuri. 75. Emily hyökkäs. Se ei tuu enää sillä montussa, niinkö? Siis oliko se nurkassa? Mä taisin nähdä äsken sen vilaukselta, niin. Täällä katkeeko tässä? What? Siinä onkin se ovi tonne. Miks? Siis se on aina aukenut, mutta pitääkö mut mennä sinne? Tänne. Me mennään siitä. Tänne se aina ohjasta. Ja tässä pitäis olla joku... Joo. Ei. What? Mikä niinku homman nimi? Fuck. Mennä mä sinne ylös. Mä nyt ylällä, enkä oke. Kyllä. Se oli äsken tuolla olohuoneessa. Tossa on olohuone. Mä laitan valot päälle, mitä tapahtuu. Se on tuossa. Se tulee taas. Fucking slaagi. Mitä mun pitää tehdä? Se ilmestyy tuonne nurkkaan. Tuonne. Sitten se juoksee tuonne. Tuntu. En mä vähän Emil. Jos mä otan valot päin, niin se hyökkää saman tien. Eli joo, mun oli pakko lukea, että mitä hittoa meidän pitää tehdä. Elikkä homma nimi on se. Me ollaan nyt piilusta Emilin kanssa. Nyt me pelataan Emilin kanssa. Elikkä meidän pitää löytää tältä kämpästä josta flashlighti. Siinä vaiheessa, kun kaikki valot menee kiinni. Ja me ei saa laittaa valoja päälle, koska siinä vaiheessa Emili hyökkää meidän kimppuun. Niin kuin äsken näitte. Mä en mitään haju, missä mä oon. Tämä suunnilleen on. What? Jossakin täällä pitäis olla flässi. Mulla ei mitään hyvää. Missä se vissi hehkuu tai jotain, jos mä käsitin oikein. Ei, me ollaan ihan oikeesti niin hukassa tällä hetkellä. No täällä alalla. Okei. Okay. Tuolla vaan nauhureita. Nauhureita! What the fiku? Kuke? Flassi! Mä en tiedä missä vitsissä mä oon. Ei! Come on! Tuolla on vissi se yläkerta. Joo, elikkä mä tiedän nyt sen, mitä siellä komerossa. Joo, fuck it! En! No! No! Et voi pakottaa mua.
Nyt tehdään tää. Mulla on me, your man. Mulla on Super Mario -paita ja me ei voi epäonnistua tässä. Ei jumalan kautta. Arkee mitä? Nyt mä löysin sen flashlight. Ja nyt mun pitää löytää tässä ajassa sitten Emily. Emily! Where are you? Fuck. Katsotaan, se olisi ollut tuolla, mutta ei ollutkaan. Stallissa. Ja tässä. Ei nää. Tää huone. Oot täällä. Et. Etkä täälläkään. Noniin, onneksi nyt löytyi viimeinkin. Mä en tajunnut, se on koko ajan tossa yhdessä samassa huoneessa, mutta enhän minä sitä ikinä hoksin. Okei, en oo täällä mitään. Nyt mä pääsen sitä tänne alas viimeinkin. Elikkä Emily on todennäköisesti täällä sitä. Ei oo täällä. Sä täällä. Ei oo tässäkään nurkassa. Where the hell are you? 8 sekuntia. Come on! Pitää löytää sut! Joo! Pakit! No! I don't wanna! No! Eli se on meille ihan puhtaasti kiinni siis tuurista. Missä Emily sattuu nyt täs pavnaamaan? Tuota ei saa auki näköjään. At least, aha. Nyt myös voi mennä tänne alas miten halutaan. Koska Emily haluaa leikkiä meidän kanssa. Aika kiva. Täällä. Ei oo. Elikkä äkkiä ylös. Tänne. Pääsikö mä nyt sinne komeroon? Tai sinne komeroon ylös? Kyllä. Emilin salaus. Eikä näy täälläkään. Miks täällä? Tässä huoneessa. Tässä vessassa. Pytyillä. Et. Tää huone. Täällä. 75. Elikkä se on tuossa. Sitten spawnaa se jonnekin uudestaan. Aha, sitäkin tänne. Paitsi että hei, mä taisin lukea, että tässä on yksi kikka, mitä voit helpottaa hirveästi tätä. Ja mä tain käyttää sitä. Ootat melkein viimeiselle sekuntille. Että tuo laskuri menee. Ja sitten otat se Emilin, koska sun pitää selvitä se 6 minuuttia. Että sä pystyt siirtyä viimeiselle tunnille. Ja mä tiedän jo, millainen viimeinen tunti on. Emily! Emily on pieni lapsi, joka vaan haluaa leikki. Joo, otetaan nyt. Erpa ottaa riski. Joo, missä se on? Emily! Emily perhana! Don't do this to me. Tässä keittiös. In the kitchen. Hakemassa yöpala. Snacksi. Löysimys! Haluatko pizza? You know, cause I'm pizza delivery man. At least I had some friends in the basement. Mitä hänelle Emilin vanhemmille sitten on tapahtunut? Onko tätä mitään tämmöstä salaliittoteoriaa tai vastaavaa olemassa? Hypätään alas ja kiertään täältä, katsotaan olisiko se ilmestynyt tänne. Sitten täällä ollaan käytänyt, me ei tarvitse tarttua enää toista kertaa. Elikkä se olisi täällä, jos se on. Ei. Elikkä äkkiä ylös. Peekaboo! Pikaboo! Kukkulu! Kuinkahan kauan tuo Emily on asunut yksin? Kertaa sen vanhemmat ajoittaa. Ja onko se tullut tänne taloon jostain? Onko se sen vanhempi etelä? Tää on niinku muutto ollut kesken. Ja kuka sen pizzan tilas? Kuka sen maksaa? Se juu! Sinäkö? Okei. Okay. Elikkä tää osuutko se leppo yö, mutta se viimeinen yö. 3 nukkea ja Emily kaikki. En mä loppujen lopuksi, onko se niin vaikea. Pitää vaan löytää Emily ajoissa ja sitten mun pitää Chesterin kanssa yrittää menetellä. Chester on oikeastaan se iso ongelma. Sen kanssa pitää ajoissa huoneiden väliin. Nyt suostan teet. Yes. Viimeinen yö. Se ei oo tarkoita viimeinen tunti.
se ei ole tässä videossa, vaan se on seuraavassa. Toivon, että tykkäsitte. Jos tykkäsitte, tilatkee, jakakee, kommentoikee, niin postaa me kautta näitä seuraavassa videossa. Se on moro. Remember, wash your hands. Mikä sä oot? Vittu kyllä ympärä. Mitkä sulla on käsissä? What the fuck? Hyvit jo, mennään tuonne.